Kyllä, tätä se teettää, kun on töissä. Ei ehdi siivota ja kaikki paikat on ihan paskana koko ajan. Mut yksi herkullinen puheenaihe on tietenkin tämä junalakko, joka päättyi tässä eilen tästä kuvaushetkestä siis. Tai no siis keskiyöllä, ihan sama. Mä satuin olemaan yksi niistä, jotka eivät voineet ottaa etäpäivää. Eli mun piti lähteä normaaliin aikaisemmin ja mennä bussilla. Mut kuten lehdissäkin on jo puhuttu, niin muakin ihmetytti se, että ei tullut semmoista niin kuin elokuvamaista liikennekaaosta. Matka työpaikalle aamulla meni siis mulla sillä tavoin, että mä pystyin menemään pääteasemalta niin, että mä sain hyvän istumapaikan hyvissä ajoin. Mut sit ennen sitä asemaa, missä mun piti jäädä pois, niin siinä bussissa joutui seisomaan ainakin 70 ihmistä. Eli hiukan täydempänä kuin yleensä ja liikennekin ehkä pikkasen hidasteli, mut ei tullut koskaan mitään semmoista niin kuin maailmanlopun kauhutarinaa. Kotimatka taas oli ihan toinen juttu. Koska silloin mun piti kävellä 3 kilsaa rautatien torille, jotta mä varmasti menisin pääteasemalta ja jotta mä saisin semmosen hyvän istumapaikan sillä tavoin. No, kaikki meni muuten hyvin, mutta 16 laiturin piti olla semmosessa paikassa, että sitä ei voi heti tajuta, jos ei joka päivä käytä sitä rautatien torin aluetta. Siis laituri 16, voi jumalauta, siinä on niinku 17 laituri on ihan siinä niinku näkösällä, ja sit sä niinku katot niitä numeroita, että tossa täytyy olla 10 ja tossa täytyy olla, mutta mä en siis tajunnut, missä 16 on, ennen kuin mä ihan sattumalta törmäsin semmoseen näin pikkuseen karttalappuun, missä mainittiin, että 16 laituri on tossa Ateneumin puolella. Noin tunnin kävelymatkan jälkeen tuhlasin sitten yhden laiturin etsintään vielä 15 minuuttia kauheessa helteessä, että kyllä se pikkasen vitutti. Ja sitten semmonen laituripaikka, missä ehkä olisi ollut se 16 muuten, niin siinä olikin yllättäen rakenteella semmonen sähköbussien latauspaikka. Oi vittujen kevät oikeesti. Ja siis toi rautatien tori muutenkin, niin se on tämmöselle vähemmän sitä käyttävälle muutenkin, se on aikamoinen sekasotku. Että kyllä siellä saa kävellä, vaikka on nää saatanan reittioppaat ja kaikki muut. Että kyllä meillä Suomessa tää opastus taas osataan taas. No, kaiken sen paskan jälkeen kaikki kuitenkin päättyi hyvin. Mut siis kokonaisuudessaan junalakon takia mun työpäivä pidentyi ehkä parilla tunnilla. Virallisessa mielessähän tää lakko oli poliittinen mielenilmaus. Mut sitäkin on sitten kyseenalaistettu, että olikohan tää lakko oikeesti laillinen. Oikeestihan tällä lakolla vastustettiin sitä tapaa, jolla tää lähiliikenne aiottaisiin kilpailuttaa. Eli vastustettiin sitä visiota, että nämä uudet liikennöitsijät saisivat VR:n omaa kalustoa käyttöönsä sitten, kun ne aloittaisivat toiminnan. Mut kun mä tässä välissä ehdin lukea uutisen, että tosiaankin junaliikenne on veronmaksajien varassa, niin mä olin sille, että ei jumaliste. Ei mulla muuten tässä mitään, mutta tässä on aina vaan se, että jos joku liikennemuoto on koko ajan valtiosta riippuvainen, niin sehän on altis tämmöisille politiikan muutoksille. Mut kuulemma muissakin liikennetavoissa se menee niin, että ammattiliitoilla on tosi paljon vaikutusvaltaa ja niillä on hyvin paljon jäseniä. Eli jos tulee yksikin pieni kiistanaihe, niin sitten koko Suomessa ei käytännössä mikään toimi. Ja kuljetusliitothan uhkailivat jo tukitoimilla, jos hallitus ei muuta näitä kilpailutuksen suunnitelmia. Et kyllä taas oli lottovoitto syntyä Suomeen. Ruotsissakin on asiat paremmin. Vaikka tämän lakon jälkeiseen aikaan ennakoitiin vielä paljon myöhästymisiä ja vuorojen perumisia, niin kuulemma ei ole tullut mitään ongelmaa. Onneksi mulla muutenkin sattuu olemaan keskiviikkona vapaata niin, että ei ole tarvinnut siitä huolehtia. Joten ei kai tässä sitten muuta kuin, että näkemisiin, sovittamisiin ja kuulemisiin. Ja mulla on tulossa semmonenkin video, missä mä puhun mun säveltämisestä, joten stay tuned.